Tässä videosarjassa kerrotaan sinulle boulder-kiipeilystä harrastuksena ja kuinka sen voisi aloittaa vaikka aikuisiällä. Sarja on kolmiosainen. Tässä ensimmäisessä jaksossa kerrotaan kiipeilyn perusasioista. Toisessa jaksossa ollaan sisäkiipeilemässä boulder-hallilla ja kolmannessa kiipeillään ulkona kivillä. Tule mukaan! Morjes! Mä oon 58-vuotias lahtelainen paljasjalkaliikkuja. Mä oon kiipeillyt vähän reilu 4 vuotta ja mä muistan todella hyvin vielä ensimmäisen kerran, kun menin kiipeilyhallille ja ensimmäiset ulkokiipeilytkin. Joten nyt mä kerron sulle kiipeilystä kokemusasiantuntijana. Mitä eri kiipeilylajeja on olemassa? Karkeasti ottaen on köysikiipeilyä ja ilman köyttä tapahtuvaa kiipeilyä. Köysikiipeilyä on jääkiipeily, lead, yläköysikiipeily ja niin edelleen. Nyt me keskitytään ilman köyttä tapahtuvaan kiipeilyyn, jota kutsutaan myös boulder-kiipeilyksi. Boulder-kiipeily on turvallista maksimissaan noin 5 metrin korkeuteen tapahtuvaa kiipeilyä ulkona tai sitten myös sisällä hallikiipeily. Boulderoinnissa tarvitaan kiipeilykengät, magnesiumia, jolla parannetaan käsiotteen pitävyyttä, ja sitten myös tämmöisiä crash padeja tarvitaan ulkona, kutsutaan kavereiden kesken pädeiksi. Halleilla on putoamispatjat jo valmiina. Mä oon aina ollut kiinnostunut kiipeilystä, mutta 2019 mä sain kuulla tämmöistä kuin boulder-kiipeily. Ja just ennen pandemiaa niin nuorimman pojan kanssa sitten tehtiin yhdessä semmonen vlogisarja Opetellaan kiipeilemään, eli tämän vlogin ensimmäinen versio. Siitä tuli kerta kaikkiaan liian naivistinen juttu, niin päätettiin tehdä sitten uusi versio tästä. Minkä ikäisenä on hyvä aloittaa kiipeily? Se voi aloittaa hyvinkin nuorena, kunhan vaan ymmärtää annettuja neuvoja. Hyvä aloitusikä on about alakouluiässä, jos vaikka haluaa myöhemmin kehittyä kilpakiipeilijäksi saakka. Yläikärajaa aloittamiseen ei taida olla. Kyseessä on vaan enemmänkin omasta halusta ja terveydestä. Mitkä asiat voi olla esteitä kiipeilylle, kiipeilyn aloittamiselle? Terveydellisistä seikoista, niin jos on yläraajoissa jotain merkittäviä poikkeamia, traumaperäisiä tai muuta ongelmia, niin ne voi olla ainakin hidaste kiipeilyyn tai sen kehittymiselle. Erilaiset kansansairaudet, diabetes, sydänongelmat ja niin edelleen, ne ei ole mikään este kiipeilemiseen. Kun on niin sanotusti kohtuullisen perusterve, ei tarvitse olla edes mikään peruskuntoinenkaan, voi olla vaikka huonokuntoinenkin, niin voi alkaa kiipeämään. Suurin este on varmaankin oma mieli, se uskallus ja että löytää sen innon. Onko kiipeily vaarallista? No, ei oikeastaan, kunhan vaan muistaa toimia järkevästi ja turvallisuusohjeiden mukaan. Kaikkeahan voi aina sattua ja tapahtua kun touhua, esimerkiksi korkeilla paikoilla. Miksi kiipeillä? Kiipeily on ihmiselle hyvin luontainen tapa liikkua, ihan niin kuin juokseminen ja käveleminenkin. Itse asiassa ihmisapina on tainnut kiipeillä aikaisempaa ennen kuin on osannut edes kävellä. Kiipeilyn avulla sä opit tuntemaan, luottamaan sun voimiin, tuntemaan sun voimat, hahmottamaan sun kehon paremmin, koordinaatio paranee, tasapaino, niin edelleen. Kato kattava lista tuolta kommenteista. Ja miten aloittaa kiipeily? Mene
lähemmälle kiipeilyhallille tai itse kiipeilyseura ja kysy siellä ohjeita, niin jo vain pääset vauhtiin.